kilpailusarjan hopeamitallisesta voidaan Marko Tarkkala BMW:llä ja näin lähtee Make viimeistä kertaa sitten saalle BMW Motorrad Extreme Testille. Ja Markus Keerille aika 2:06.91. Ja tilanne siinä oli siis tosiaan se, että oli 4 sen jälkeen kun viimeinen juniorilla maali, niin rukot välittyvät sen jälkeen tuolla Marikon kulmassa olevan Aserbisin keltaisen hyvin näkyvän ison kaaren kieppeillä on tullut palkinto. Korokea palkintopallia ja finaali. Tukkien ylitykset ja siis 209 riittää varmasti tuohon viitostilaan. Niin, katsotaan. Joutaa laskea ja sitten numerolla 55 Ruotsia KPS. Ja kuljettajan vaihdettava homma on 62 toistaiseksi siellä. Ja Antoine juoksee sieltä, kyllä ei mitään hätää. Ja Karilla on tainnut tänä vuonna olla kunnia jakaa tuo pokaali vähän useamminkin tuolla kilpailuissa BMWn puolesta. Eli jokaisessa kisassa tuon BMW. Tuo Meo. Tulee jakamaan Laura Partanen edustaen Bike-lehteä. Presented by Laura Partanen representing Bike Magazine. Toiseksi korkeimmalle korokkeelle tänään second place today Antoine Meo, Ranska France. Ja tämän palkinnon tulee jakamaan Jyri Tengman, joka edustaa Kahvakoplaa ja edustaa sitä siinä mielessä, että hän on Kahvakoplan perustajajäsen ja kunniapuheenjohtaja. Eli tämän viikonlopun järjestävä seura, kun keskimmäinen palkintokoroke on tyhjä, mutta ei ole tauoa, kun sille korokkeelle kutsutaan uransa 20. MM-osakilpailun voittoa tänään juhlivaa Suomen Mikko Ahola! Ja palkinnon tulee jakamaan Suomen Moottoriliiton puheenjohtaja Juhani Halme, presented by President of Finnish Motorcycling Federation. Ja sitten on jäljellä vielä tuo valmistajien palkinto. And the manufacturer prize goes to HM Honda Zanardo. Ja palkinnon tulee luovuttamaan Suomen Moottoriliiton puolesta Kurt Ljungqvist. Ja sitten on vuorossa sitä oikeaa ja hyvää musiikkia, Suomen kansallishymni, ladies and gentlemen, the national anthem of Finland.
Ja sitten olisi champagnen aika. Pistetään kava pares valtat suihkuamaan. Täällä on keskenään paikan. Joo, Mikalla oli selkeästi kyllä ajatus siitä, miten ton champagnea saa suihkuamaan ihan pullonpohjia myöten, mutta tulee sieltä Eerolta. Kolmas third, Bartosz Oblucki, Puola Poland. Toinen second, Juha Salminen, Suomi Finland. Ja hyvät naiset ja herrat, voittajat the winners, Johnny Hubert, Ranska France. Ja palkintojen jakajiksi kutsumme Alex Vigneux Motors TV:n, Kurt Ljungqvist Suomen Moottoriliitto ja Lasse Kankaanpää edustaen Bike-lehteä tulee antamaan sitten. Kurre antaa palkinnon Juha Salmiselle ja Lasse Kankaanpää ojentaa pokaalin kilpailun voittajalle Johnny Hubertille. Ja sitten kutsumme paikalle vielä valmistajan edustajana Manufacturer Prize goes to KTM Fabio Farioli. Ja tämän palkinnon tulee luovuttamaan Peter Radotsi edustaen Fimia representing FIM. Ja sitten jälleen hyvät naiset ja herrat on kansallishymnin aika. Ladies and gentlemen, the national anthem of France. Yhtä luokkaa vaille valmis on tämä palkintojen jako tilaisuus. Ja tietysti 2 champagneita vaille valmis. Eli nyt taas ainakin mä siirryn vähän syrjään. Nää on vähän arvaamattomia kavereita. Juha varsinkin on sen verran velmui. Ja hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, voittaja the winner, Ivan Cervantes, Espanja Spain. Ja palkinnot tulevat jakamaan Samuli Arolle, Jyri Tengman, järjestävän seuran puolestaan Giovanni Sala, edustaen Fimia, jakaa palkinnon Christopher Nambatänille. Ja Anne Suominen Suomen Moottoriliiton edustajana tulee antamaan palkinnon Ivan Cervantesille tämän kilpailun ja tämän luokan voittajalle, joka kerää täältä myöskin täyden pistesaaliin 2 kertaa 25 pistettä voitot molempina päivinä. Sitten meillä on vielä jäljellä tuo valmistajien palkinto Manufacturer Prize goes to KTM Fabio Farioli. Ja tämän palkinnon tulee luovuttamaan Patricia Anruth FIM. 刚刚吐了。